Hei ja tervetuloa videolle. Tällä kertaa ajatuksena oli kuvata tuota toista harrastusta, josta on ollut vähän pitempi tauko. Ja lähdetään katsomaan, miten tämä harjoittelu nyt menee. Ja se on. Mysteerilaatikko. Mikäs tämä nyt on? Mitä täältä löytyy? Laatikko. Mitä? Kiekkoja. Kori. Olen selkeästi siirtynyt frisbee-radalle. Melko talvisiin maisemiin. Mitäs muuta täältä löytyy? Kadonneiden kivien legenda. Puolikas kartta. On siis mysteerilaatikkokausi käynnistynyt ja tervetuloa mukaan. Olemme tänään Kalastajakylän talvilayouttia katsomassa ja siinä samalla katsotaan minkälaisia on tänä vuonna Mystery Boxin aarteet. Kuten tuossa jo tarinaa kadonneista kivistä. Tänään lähdemme heittelemään näitä väyliä näillä kiekoilla. Joissain laatikoissa on näköjään erikoisuuksia ja onnea heille, jotka sen löytävät. Lähdetään ensimmäisestä kiekosta. Color Glow C-Line P3X. Iron Stone. Ja ensimmäinen väylä. Kartta tulee johonkin tähän näkyviin. Tii löytyy tästä ja kori näkyy tuolla koivujen välissä.
oisko 60 metriä. Lunta on tosiaan tänne tullut semmonen 2-30 senttiä. Ja kevyt viima, vaikkei juurikaan tuule. Melko kylmät olosuhteet. Tekee tästä lajista melko eksoottista tälleen talviaikaan. Vähän jäi vielä puttaamista. Ja tosiaan sillä kiekolla, jolla avataan, pelataan sitten väylä loppuun asti. Ja sitten seuraavalle väylälle. Sitten ollaan kakkosväylällä. Tästä heitetään ja kori saattaa näkyä tuossa vähän koivujen välistä. Ja kaikkien harrastajien talvi innokkuus. Valkoinen kiekko lumisissa maisemissa. Double Stampi, Cloudbreakeri ja näyttää olevan X-Mania boxista tuttu stamppi. Joten lähdetään. No, se jäi kympin reunalle lyhyeksi. Katsotaan miten putti onnistuu driverilla. Hienosti kakkonen korttiin. Lähdetään katsomaan mitä löytyy seuraavaksi boksilta ja mistä löytyy seuraava väylä. Paikkana on mukava pikku puistorata. Semmoista 60-80 metristä väyläpituutta. Ja sitä luokkaa myös nyt nämä väylät. Ja nyt päästinkin sitten kolmosväylälle. Seuraavana laatikosta tulee midaria. Löytyy Soft Exo Tactic. Aika sopiva lyhyt väylä, suora heitto. Saariväylä. Jatketaan siitä, mihin kiekko jää rankulla, jos ei pääse saarelle asti. Ja sehän jäi vajaaksi. Discmanian mystery boxit itselle olleet melko mieluisia. Osa sieltä on päättynyt suoraan backiin. Ja muutama on sitten enemmänkin tuonne hyllyreunalle näyteluonteisesti esille. Nelonen korttiin ja seuraavalle väylälle. Ja tässähän kävi niin, että laitteisto ei tykännyt kylmästä
Joten ensimmäinen reaktio seuraavasta kiekosta nyt jäi näkemättä, joka on Lux Vapor DD. Eli toinen kadonneista kivistä. Ja tämähän on alivakaa kiekko. Paljon alivakaampi kuin nämä S-Linein DD-kiekot. Ja tii on tuossa selän takana ja kori löytyy tuosta kulman takaa oikealta. Ja tää on oikein hyvä valinta tälle väylälle. Katsotaan miten heitto onnistuu. Heittohan oli erinomainen, vähän pitkäksi korista. Ja lähdetään ehtimään mihin se meni. Koska laitteistoa piti käydä lataamassa ja vähän lämmittelemässä, on ruvennut valo hieman hiipumaan. Joten katsotaan miten hämärää tossa viimeisten kiekkojen kohdilla sitten rupeaa olemaan. Ja kiekko löytyy tuolta, kori löytyy tuosta. Mindstone oli erittäin hyvä saanti tälle väylälle. Ja vielä kakkonen korttiin bonuksena. Seuraavaksi vitosväylä. Lähdetään tuolta ykkösväylän vierestä. Ja tää pelaa kuten kesäleijautin kymppiväylä. Ja vitosväylä tosiaan heitetään tästä. Ja tosta puskan vierestä koivujen välistä näkyy aukko. Kori löytyy sieltä. Ja seuraavana driveria vuorossa. C-Line FD1. Hieman vakaampaa kiekkoa tarjolla. Siitä jäi vielä tekemistä. Katsotaan miten päästään puiden ohi. Se oli ihan hyvä heitto. Haetaan siitä kolmonen kortti. Ja siitä seuraavalle väylälle. Kutosväylä. Tässä meitä löytyy Mandoportti. Tuossa penkki menee siitä portista. Penkki sijaitsee siinä portissa. Ja hieman saisi olla ylikääntävä heitto, mihin näyttäisi oleva P1 Proto putteriheitto oikein sopiva. Ja tosiaan tässähän drop zone löytyy heti sitten tuosta Mando-portilta, jos menee Mando ohitse. Ja siitä jatketaan yhden heiton rankulla.
Se oli oikein kiva. Vähän se jätti vielä puttiin tekemistä, mutta onneksi meillä on putteri käsissä. Hyvä putti. Seuraava 2 kortti. 8 väylä. Viimeistä viedään. Kori on tuolla kohti suoraan vastapuolella aukeeta. Ja mikä siihen sopii paremmin kuin itselle hyvin suorana toimiva Iron Samurai 4. Lähdetään katsoa, toimiiko kylmänä suoraan pakasta yhtä hyvin kuin vähän kuluneena. Sieltä pitäisi pulsaista löytyä. Lähdetään puttaamaan 2. Keli on niin kylmä, että tarratkin irtoo kiekoista. Otetaan tarra taskuun ja viedään roskikseen. No, aina ei onnistu. Ja viimeiselle väylälle. Korjaus äskeiseen. Pitää vissiin lähteä takaisin matikan tunnille. Meillähän on täällä vielä valepohja. 2 väylää jäljellä. 1 kiekko jäljellä. Ja nyt löytyy midari. Tää on tarkoitus heittää tästä näin tuohon edessä olevan pihlajakolmikon keskelle. Ja nyt meitä löytyy erikoinen Crosstone Flex 1 C-Line MD5. On kyllä melko talviherkku. Tosi pehmeä. Mielenkiintoisen tuntunen. Lähdetään katsomaan, miten vertaa MD5 Metal Flake Protoon. Kyllä sekin vakaa on. Heittää saapi ihan. Siitä 2 kortti ja nyt viimeiselle väylälle. Vuorossa viimeistä väylää. Kaikki kiekot meiltä on löytynyt. Paitsi että tässä laatikossa olikin 9 kiekkoa viestin kerran. Discmania säiliösyövereistä, erikoiskiekko. Ja tämähän on CD3.
Kyllä siinä on stämppikin. Ei sitä näe. Mut tässä välissä en mä tätä häitä. Meillä rupee valo loppumaan. Joten valitaan tuolta joku vähän värikkäämpi siellä. Ja valitaan siihen V3X putteri. Vaikka lähdetään kahtomaan. Paljon jäi puttimatkaa vielä jäljellä. Sehän oli todella hyvä heitto. Kierros on aina mukava lopettaa Pirkkoon ja palataanpa loppusanoista lämpimämpää. Ei kun seuraavan paikkaan. Ai, tulittekin jo takaisin. Sepä oli hyytävä reissu. Tällä kertaa Mystery Boxissa oli aika mielenkiintoisia tuotteita ja näistäpä todennäköisesti reppuun päkiin menee suoraan Mindstone eli Lux Vapor DD sekä Cruastone Flex 1 C-Line MD5 sekä Color Glow C-Line P3X. Ja kiitoksia kun katsoitte videon loppuun asti ja katsotaan tähän vielä lopuksi mitä sitä boksista oikeastaan tuli.